nimi on Samppa ja meidän perhe asuu tämmöisessä 2000-luvun alun omakotitalossa täällä Tampereella. Varjonin kaverit kävi meillä maalaamassa talon ulkoa pari vuotta sitten ja silloin oli jo puhetta, että tiilikatollekin pitäisi jossain vaiheessa tehdä jotain ja nyt oli sopiva aika tehdä. Kyseessä on 20 vuotta vanha katto ja siinä alkoi olla jo sammalta ja oli nyt hyvä aika katsoa se kuntoon joka tapauksessa kunnolla, eli pestä, myrkyttää ja maalata. Varjonin kaverit oli tuttuja tuosta ulkomaalauskeissistä aikaisemmalta parilta vuodelta ja hommat oli hoitunut niin mallikkaasti, että mun mielestä oli suorastaan luontevaa jatkaa heidän kanssaan yhteistyötä tällä saralla. Työ on sujunut tosi fiksusti. Suomen kesä aiheuttaa tietysti aina pieniä haasteita kelien puolesta, että milloin on mahdollista ylipäätään tehdä, mutta Varjonin puolelta on ollut todella joustavaa. Lopputulos on aivan huikea verrattuna siihen, kun vertaat mitä se oli aikaisemmin. Sammaleet on pois katolta, katto näyttää kuin uudelta. Työntekijät, mitä meillä täällä oli tosi mukavia, asiallisia ja meilläkin kun on lapset täällä pihalla pyörii, niin kaikki otettiin huomioon tosi hyvin. Suosittelen Varjonia kyllä kaikille muillekin ja on suositellutkin jo. Kuvailisin Varjonia 3 sanalla silleen, että asiakaslähtöinen, laadukas ja luotettava. Mä valitsin sen takia noin 3 sanaa. Asiakaslähtöisen sen takia, että kaikki kommunikaatio, mitä mä oon käynyt sekä myyjien että työntekijöiden kanssa, on ollut todella asiakaslähtöistä. Kaikki mun toiveet on aina otettu huomioon. Laadukas, työn jälki puhukoon puolestaan, aivan huikeeta. Mikään se 3 sana se oli, mitä mä sanoin? Luotettavuus sen takia, että kaikki hommat on hoitunut todella jämptisti.